No niin. Hei San. Käsivapis. Reissu jatkuu taas. Nyt ollaan päässyt takas Akkajärvelle. Pari päivää meni tuossa Torniossa ja kävin hakea tuon tänne. Ja eilen tultiin kovasta tuulesta tänne ja oli sen verran pimeä kun päästiin, ettei enää kuvaillut mitään, mutta perille päästiin, vaikka oli vähän jo kipurajoilla. Säännös lupaa huonoa, mutta toivotaan, ettei se pidä ihan täysin paikkansa. Tää reissu olisi tarkoitus mennä sitten, että vähän kävellään tuonne lähijärvelle ja katsotaan mitä sieltä löytyy, että oltaisiin vähemmän tuossa järvellä ja näillä tulilla siellä ei pysty olemaankaan. Mutta tästä lähtee Akkajärven reissun toinen polku käyntiin ja kahvihetki ja sitten mennään tuonne metsään kävelemään. Joo. On taimen. Täällä meidän retkikunta on nyt sateessa sitten taas. Sadetta se on kyllä luvannutkin, mutta Hyvin kerättiin onneksi pois tuolta reissusta ennen kuin alkoi satamaan. näillä siellä arvostaa kaminaa kyllä, vaikka se nyt on märkää puuta vähän huonosti palaa, mutta eikä se tuossa kuivu niin illaksi saa kunnolla lieki. Tosiaan ehdittiin käydä tuossa katsomassa toi lähijoki ja sitten toi lähijärvi. Vettä tuossa pikkasen ehkä vielä vähän tuossa joessa. Sen muutama paikka mistä heitti, niin ei saanut kalaa, mutta tuolla oli lähijärvessä tai lammessa oli pientä taimenta ja rautua aika hyvinkin. Että otettiin siitä pari rautaa, mitä tehdään illalla sitten ja syödään, että kun tää päivä näyttäisi menevän tässä sateessa. Retken tavoite on saatu. Rautua syödään. Niin. En ole koskaan maistanut, niin ihan mielenkiinnolla odotan, minkälaista se on. Kun nyt kokki pilaa sitä sitten, niin Paljon voitavaa. joutuu parisuudet taas koetukselle, kun odotukset menee munille. Mutta tää näyttää telttapäivältä. Tuskin jaksaa mennä sateeseen. Kello onkin jo iltapäivän puolella. Polttelee kaminaa ja eiköhän se sitten siitä. Jatketaan sitten reissua sitten, kun säät sen sallii. Nyt on menossa tunturiklassikon tekeminen. Voissa paistettuja tatteja ja rautua. Eikä siinä vielä kaikki. Sitten on punaviini. Tää ei suostu tarkentaa punaviiniä. Mä tuossa yritin kalastella vähän tuota jokea ja suivaannut sen verran, että
ei sieltä mitään saanut, niin päätin, että mä kuvaan GoProlla ne muutaman noiden alempien koskien, miskä noita sanotaan loppuliuuksi, että katsoin, onko oikeasti paskakalastaja vai onko siellä kaloja, ja kuvasin sen. Mutta nyt tuosta GoProsta on niin pieni näyttöruutu, että mä en ole ihan varma, näekö mä siinä, että onko siellä ollut kalaa vai ei. Niin jos on ollut, niin mä liimaan sen tähän näin. Tai mä laitan muutenkin se, koska nää joskus koskee allekin, niin tähän päälle sitten mun koskistalkkausvideoita. No, tää päivä on mennyt tässä. Huomenna toivottavasti pääsee eteenpäin, toivottavasti tyyntyy ja sateet loppuu. Ja... niin pakko mun mainistaa vielä. Punaviiniä, litra. Se on hyvää. Nyt alkaa tissuttelu. Romma enolla juotiin samaa. Niin muuten juotiin. Ilolla juotiin siellä tuskan keskellä. Sienet alkaa olemaan valmiit. Joo, pitää ruveta mobilisoitumaan. Siirrymme kalanpaistoon. Ajattelin olla niin ennalta arvaamaton, että en kuvaa kalan paistamista. Yleensä aina kuvaa sen, niin nyt en kuvaa. Katsotaan. Huomenna jatkuu taas sitten seikkailut. Nyt ruvetaan juopottelemaan ja syöpöttelemään. Mikä pitää paistatella ruuat. Päivittelyjen aika taas. Kuvaan tässä tuolla action-kameralla. Toivotaan, että saa jonkunnäköistä selkeää ääntä siinä. Tässä näkyy maisema, missä me ollaan. Akkajärveä. Ja toivottavasti näkyy, voi olla, että se on valottaa sen puhki, mutta siellä on Akkajärveä, ollaan kahden joen yhdyskohdasta. Tuossa toinen joki laskee ja tuossa on toinen joki. Nyt mä päivittelen tässä vähän varmuuden vuoksi myös eilisen, kun ei tiedä mitä surkeata läppää tuli eilen heitettyä. Niin varmuuden vuoksi mitä eilen tapahtui. Eilen oli tommonen aamulla tyyntä, mutta pilvistä, niin lähdettiin sitten äkkiä liikkeelle ja tultiin niin sanotusti urku auki tänne näin. Ja vähän aikaa koitettiin leiripaikkaa, mutta sitten päädyttiin tähän paikkaan. Ja tää on äärimmäisen hieno. Yksi parhaita, missä on ollut mäen päällä tässä kosken vieressä. Eilen tehtiin tommonen pieni retki ton puolenmaiselle joelle. Käytiin siellä kävelemässä jokea pitkin, oli riippusiltaa ja ennonnäköisiä kalapaikkoja ja muutama pikkutaimen tuli ja käveltiin siellä oli semmonen ensimmäinen lampi, se oli semmonen suolampi, niin sinne asti mentiin ja siinä ei oikeastaan ollut mitään ihmeellistä. Se oli matala ja kalastuksesti se jäi sitten siihen, että ja yritin myös dronettaa tän joen tän alkupätkän ja paljon oli dronen kanssa taas ongelmia, että nyt kun itse ohjalla, niin todennäköisesti saa nyt jotain sentään kuvattua. Niin. Mutta siinä lyhykäisyssä eilis ilta. Sitten tehtiin illalla popcornit ja Setsuan kanannuudelia ja tämän retkikunnan tunturiklassikko ja parhaita ruokia, mitä täällä on itse asiassa syönyt. Että todella mukavan tulista ja sopii hyvin tämmöiselle vilpoiselle säälle. Mut sitten tämä päivä herättiin kauniiseen puolipilviseen säähän ja päätettiin lähteä sitten tuo toinen joki kalastamaan. Ja käveltiin tuohon vesiputokselle ja otettiin siitä kuvia ja sitten yritin sen dronettaa myöskin ja
edelleen oli sama virsi, että dronen kanssa oli kyllä ongelmia, mutta uskon, että siitäkin nyt saan jotain. Että tarkoitus oli dronettaa silleen, että olisi lennyt pitkin jokea vähän pidemmälle tonne, mutta ei uskaltanut, koska se koko ajan pisti sen poikki. Niin muutenkin mä en tykkää oikein päästä sitä dronea pois näkyvistä. Että en luota siihen kameran näkymiseen, että se on niin helppo eksyä, mutta uskon, että sain siitä kuitenkin ihan kivan näköistä kuvaa. Ja sitten me käveltiin sinne pidemmälle tuota jokea ensimmäiselle tuommoiselle suvannolle ja sen suvannon päähän ja pieniä kaloja sitäkin tuli. Että mun oman mittakaavan mukaan ihan järkyttävän hienoja kalapaikkoja. Ja en tiedä, mutta silti ei mitään parempaa kalaa. Ja yritin jostakin paikalla ihan oikeastikin heitellä jo. Ei mitään eloa, ei pienintäkään. Mutta hieno reissu oli. Kahviteltiin siellä ja tehtiin safkaa ja tultiin sitten tuntureita pitkin maisemareittiä takas. Ihmeteltiin poroja matkalla ja otettiin maisemakuvia. Sitten päätettiin vielä viimeinen tultiin tuosta putouksen ohi niin viimeisen kerran kalasta, että kun ei siinä kuitenkaan sitä välttämättä koskaan enää käytyä, niin oli pakko yrittää sitten kalastaa. Ja sen takia rahasin naisen tuntureita saan ruokaa, niin Eetukainen siitä sitten nappasi ihan mukavan kokoisen ruokataimenen meille. Ja Irta tekee sen, että se tuntuu. Onhan se. Noniin, tulepa sieltä nyt. Täytyykö sitä mennä vastaan? Ei oo vaan siinä. Meillä ei oo haavia. Ei, mä otan sen käsin. Se on iso taimen. Syödäänkö? Syödään. Mä saan vähän vedettyä, niin se menee takaisin. Tossa se on. Eli nyt se on ihan rangasta. Ja vielä hetki menee. On ihan kevyesti. Tänään syödään sitten kalaa. Tänään on paistettua kalaa ja sitten vedetään lettuja illalla. Ja nyt vähän aikaa ihmetellään eloa. Ja paljon on tullut puhuttua kameralle tällä reissulla. Tulee enemmän tämmöistä tunturimonologia, mutta ehkä tulee vähän erilainen video ja maisemakuvia paljon, että jos joku haluaa tänne tulla, niin näkee vähän minkälaista tää on. Että aika helposti tänne pääsee, mutta sen kyllä huomaa paikoistakin, että tuossa on jonkun verran näkyy ihmisen jälkiä, että on siellä täällä kaljatölkkejä ja jätetty valitettavasti, mutta ei nyt mitään niinku törkeän törkystä kuitenkaan, mutta selvästi näkee, että kyllä täällä ihmiset käy. Että semmoinen huomio tuosta, kun mä käväsin itse täällä viikko sitten, niin vesi on noussut huomattavasti siitä ja meidän mielestä se on noussut tästä eilisestäkin jo jonkun verran, että tuolta selvästi nuo sateet valuttaa vettä tänne. Että saattaa olla, että tätä on pikkasen viileämällä vedellä ja
pikkasen vettä lisää, niin saattaisi olla erittäin hyvä kalapaikka jopa tämä. Että ainakin tässä on paljon katsottavaa, että jos tänne joku tulee joskus, niin tässä on tosi paljon tämmöisiä jokia, missä voi jokaisessa viettää. Tässä pystyy olemaan hyvin 2-3 yötä, että ei lopu tekeminen kesken. Ja sitten jos käy tuolla noissa muissa, niin kyllä tämä ihan puuhaa riittää. Että ja maisemat on todella hienot. Jos sattuu säätkin silleen, mitä meille on nyt osunut. Mutta semmoista. Vielä huominen päivä. Ehkä ollaan täällä ja jos ollaan, niin huominen päivä on varmaan sitten järvipäivä. Että käydään katsomassa, saako tuosta järvestä puhasteltua mitään ihmeellistä aikaa. Näin. Taas yksi tunturiklassikko. Paistettua taimenta ja kaupasta ostettua ruisleipää voilla. Not bad. Sitten lettuja päälle. Ai. Kyllä kelpaa. Herkut meille. Tää on vähän hankala. Onnistui. Punaviinin jakohetki. Tässä jos tulee virheitä, niin silloin parisuhde rakoilee. Saako isompi henkilö nyt enemmän punaviiniä? Tiedä. Tasajako. Naisen tekemä tasajako on aina vähän semmonen. Sulla on isompi kuppi. Täällä ollaan meidän hätämajoitteen alla. Jouduttiin myrskyn silmään. Tuossa meni jo aika epämukavaksi toi, kun iski koko ajan vedet kasvolle tuolta roiskia. Oli isot aallot, niin oli pakko tulla piiloon. Että myrskytuuli siellä aika lähellä alkaa olemaan. Että ja niin kuin kuuluukin teltan äänestä, että aika monen lepotus kuuluu tuossa. Mutta nyt meillä on tässä mietintä, että nyt järvellä ei ole asiaa. Pidetään tässä vähän tulta ja lounastetaan jo. Syömme tätä hienoa retkiruokaa. Semmonen juhla, että tuossa aamulla pääsi tapahtumaan, että ajattelin, että vielä kerran kiusallakin heitä virpalla yhden heiton ennen kuin lähtee. Ja siitä nasahti nätti taimen sitten vielä uistimeen, että vähän paikkas kalamiehen itsetuntoa tässä. Mutta tämmöistä tää nyt on sitten. Nyt ollaan tässä sitten X aikaa ja syödään ja ravitsetaan itsemme ja jotain. Näin. Ritsem 2018. Loppuraportti. Päätettiin jäädä vielä tähän meidän paniikkileiriin ja yöksi ja tämän jälkeen huomenna lähdetään pois. Ja tarkoitus ei huomenna enää kuole mitään. Käytiin pikaisesti kävelemässä tuossa joella, mikä tuossa vieressä on. Hienon näköinen paikka tämäkin. Siellä oli riippusilta, mikä oli rikki osittain. Että tosi potentiaalinen mesta taas kalastuksella ja kaikkea. Mutta mitäs tästä nyt sit sanois? Tai mun reissu oli siis 2-osainen. Tuo mun laatuaika yksi itsekseni niin meni miten meni. Säät oli silloin tosi hyvät. Nyt on ollut vaihtelevasti. Mitäs sulla on tästä jäänyt mieleen? On tosiaan ollut tuulta ja tuisketta ja aurinkoa. Ja Yksi aurinkoinen päivä. Muuten itse asiassa säät on mennyt tosi hyvin, mutta ei olla kastuttu oikeastaan vesisateen takia, mutta tuo tuuli on kyllä aika kova ongelma. Se tulee aina vasta tuuleen.
Kalastuksellisesti tämä mesta on tosi mielenkiintoinen. Täällä on tosi hyvän näköisiä paikkoja ihan sikana. Ja aika helppo itse asiassa on päästä tänne, jos on vaan moottorivehettä alla, niin tosi helposti pääsee. Että silloin kun mä olin tässä ekan viikon, niin silloin tuolla oli paljon enemmän porukkaa. Että joka tämmöisessä joen laskukohdassa oli teltta ja nyt on saanut olla rauhassa. Että toi mökki, missä viime yönä oltiin, niin sieltä lähti porukka pois ja ilmeisesti tuossa joku taksivenessä tuo jengi ja se toi pari vaeltajaa tonne. Mutta en tiedä. Se on aina se, että tulenko joskus uudestaan, niin en osaa sanoa. Mutta ihan tosi mahtava paikka on kyllä. Upeat maisemat. Niin, ja sitten on paljon tekemistä ihmisille. Tässä on oikeasti monta jokea, mitä voi käydä katsomassa. Että ei tarvitse samaa kivenalusta tonkia koko ajan. Et nyt tässä tänä aikana, kun ollaan oltu, niin tosiaan viime viikolla oli säät täysin erilaista kuin nyt. Silloin paistoi aurinko. Nyt on ollut sitten tämmöistä, mitä on ollut. Mutta vesi on ehkä viilentynyt tuossa vähän ja myöskin toi veden korkeus on noussut. Ja mä en tiedä, johtuuko siitä, että nyt niitä kalojakin saa sitten pikkasen tosta. Mutta jos itse tuun uudestaan, niin mä varmaan tekisin sillä, että menisin veneellä tonne päähän ja sitten tekisin jonkun vaelluslenkin, menisin vähän tonne ylemmässä pienemmillä järville, niin todennäköisesti kalastuspanetta on vähemmän. Mutta tosiaan en osaa sanoa, yhdenkään niin perusteella ei voi oikeastaan tuomita mitään. Tää on hyvin erikoinen kesä ollut, että aivan törkeän lämmin ja että joka paikassa on ollut vissiin vähän nihkeämpää kalastus. Ainakin kaikki mitä mä tuossa puhuin matkalla kenen kanssa, niin kaikki vaan valittelivat, kun ei oikein ole irtoa, mutta pitäisiköhän tää nyt sitten lopettaa tähän kurjaa, lopettaa tämmöisen telttakuvaan, mutta liimataan tähän päälle joku kaunis kuva ja maisemakuva tai joku muu. Niin. Mutta näin tämä meni. Eka 6 päivää ja nyt sitten, oliko tämä nyt sitten 5 päivän reissu vai mikä tää oli? 5 päivää. Joo. Sen verran on tullut nyt oltu Ritsemissä, että 1,5 viikkoa. Että jonkun käsityksen tästä kyllä saa. Että kaloja on kyllä paljon, pääosin pientä, mutta on siellä sitten tuommoista vähän, ei nyt parempaa, mutta ok kokoista kalakin sitten löytyy, kun tarpeeksi saa yrittää. Niin. Näin. Meidän retkikunta kiittää. Ritsem hiljenee. Kyllä. It's right to the heart to say through the soul to say I fall on my knees to say I rub my chest to say Nyt saat vilauttaa. Nyt mä teen samaa mitä kaikki urheiluselostajat tekee, kun tulee maali, ne sanoo maali. Nyt mä sanon, että popcorneja. Kukaan ei olisi muuten tajunnut, mitä tässä tapahtuu.